Tervetuloa takaisin ohjelmaan Videotarkastamo, ohjelmaan, jossa tarkastellaan kummallisuuksia videosensuurin saralta, eli kieltopäätöksiä, levittäjien leikkauksia, elokuvatarkastamon leikkauksia ja kaikkea tämmöistä tuiki tärkeää asiaa, jolla ei varmasti nykyään enää mitään merkitystä, mutta asiaa, joka on aina mulle ollut tosi kiinnostava ja toivottavasti myös sinullekin. Tänään puhutaan elokuvasta Enemy Territory vuodelta 1987 ja tässä videossa mä oon vertaillut Blu-rayta ja VHS:ää keskenään. Katsotaan mitä tästä VHS:stä tosiaan puuttuu, nimittäin siitä on leikattu 8 minuuttia ja 22 sekuntia, joten tässä on paljon purtavaa kyllä. Siinä on ohjellut semmonen äijä kuin Peter Manoogian, jonka elokuvia on muun muassa tämä Eliminators ja tän on tuottanut Charles Band, eli Full Moon-yhtiön tuotantoa. Ja niille, jotka tietää mikä Full Moon on, niin varmaan ensimmäisen tulee mieleen esimerkiksi Subspecies tai niitten nämä kaikenlaiset Dollmanit ja tämmöiset kauhu- ja science fiction elokuvat. Mutta tää on siinä mielessä outolinto heidän sarjassaan, että tää on niinku tämmönen suora kovaotteinen toimintaelokuva, katuväkivalta-elokuva sitten. Ja tässä on näyttelee muun muassa Ray Parker Jr. Kaikista ihmistä Ray Parker Jr. näyttelee. Eli Ray Parker Jr. muistetaan ehkäpä parhaiten varmastikin Ghostbusters-teeman laulamisesta ja joutuhan siitä johonkin plagiointisyytteeseen sitten, jaha, siellä pommi räjähtää ulkona, koska nyt puhutaan Enemy Territorysta. Niin. Ja Tony Todd, oliko tämä peräti ensimmäinen Tony Toddin elokuvarooli sitten, ja tässä elokuvassa Tony Todd se vähän ennakoi sitten 5 vuotta myöhemmin tapahtuvaa Candymanin roolia, eli elokuva kertoo siitä, että on semmonen niin kuin slummialue New Yorkissa, mihin tämmönen vakuutusmies sitten menee myymään vakuutusta tai tekee sitten soppari, joka on hirveän arvokas ja se menee niin kuin perjantai-iltana tosi myöhään sinne sitten ja ei tajua sitä, että tää on pahinta mahdollisinta jengialuetta New Yorkissa sitten tää kyseinen Lincoln Heights oli sen nimisen paikan, semmonen projekti, semmoinen vuokratalo, tiedätkö, iso kolhoosi sitten. No siellä se sitten joutuu heti tukkanuotteisen jengen kanssa, kun se kehtaa niin kun mennä kyseleen neuvoja, että missä tämä mummeli asuu, keltä se vakuutussoppari haluaa. Niin semmoinen pikkujätkä alkaa vittuilemaan sille ihan vitusti. No siitä suivaantuna sitten Tony Todd, joka näyttelee tätä Vampires-jengin johtajaa. Se on sellainen sihisevä jengi, joka niinku ei todellakaan niinku ota mitään paskaa keneltäkään. Ne on niinku hallitsee sitä taloa ja ne on kaikki mustaihoisia ja todellakin vetää kaikkia turpaa ja näin. Tää on muuten hauska, siis justiin tää jengi Vampires, niin ja se muuten oli The Count on se Tony Toddin hahmon nimi, niin se on hyvä jengi. Niin, se voisi ihan suoraan olla Warriorsista tullut tähän, niin, tähän. Ja paikkakin on sopiva, se on New York. Niin mä olettaisin että tämä kuuluu samaan universumiin kuin Warriors sitten. No siitä lähtee sitten semmonen kujanjuoksu, kun tämä The Count sitten on vannonut sen, että tämä vakuutusäijä Ghost, mikä ne sanoo siitä, kun se on valkoihoinen. Ja sitten tähän hänen porukkaansa sitten lyöttäytyvä sitten Ray Parker Jr.'in näyttelemä tämä puhelinyhtiön mies sitten. Ne yrittää sitten sen yön aikana taistella tiensä läpi, sen vuokratalon läpi sitten. Koittaa päästä helvettiin sieltä, mutta se on tosi vaikeaa, koska siellä on kymmeniä näitä jengiläisiä sitten etsimässä niitä sieltä. Ja mennään ikkunoiden kautta, tiedätkö niin kun köydellä toiseen kerrokseen, mennään kellarikerrokseen ja sitten parhaimpana tässä on aineksena on John Michael Vincentin esittämä tämmönen sotaveteraani sitten, joka on linnottanut oman vuokratalokämppäänsä niin, että se on panssaroinut ne seinät sillä ja sillä on vitusti aseita, että kukaan vitu jengiläinen ei vittule mulle niinku yhtään mitään jo. Siis tää on ihan, vaikka tää nyt on, tässä ei ole science fiction elementtejä, niin tää on silti niin kuin aika way out there, että tää ei ole kauhean realistinen elokuva kyllä, ei missään nimessä kyllä. Mutta tosi viihdyttävä elokuva ja siis tämmöisistä filmeistä tykkään tosi paljon. Vähän niin kuin tämmöinen hyökkäys poliisiasemalle tyylinen. Tulee mieleen samasta genrestä että toinen Roberta Findlayn toi Game of Survival, mikä on kanssa hyvä. Eli tämmönen porukka suljetussa tilassa taistelee niin kuin intiaaneja vastaan niin sanotusti, eli tässä tapauksessa jengiläisiä.
Tämä ilmeisesti sai tai julkaisuaikanaan hirveästi paskaa siitä, että tämä on rasistinen, koska nämä pahikset on tässä pelkkiä mustaihoisia sitten näin. Mutta hyvin sanoi toi Ernest Dickerson, joka on elokuvan kuvaaja tässä Extralla sitten, niin sanoi, että no olihan meillä Ray Parker Jr. ampumassa pahiksia ja sitten oli mummeli konepistoolin kanssa ja kummakin niistä oli mustia, joten ei tää voi sanoa, että tää oli pelkästään mustat oli pahoja tässä jo. Mutta tää tosiaan oli semmonen elokuva, mikä on tosiaan pitkän aikaa kalvanut mun mieltä, koska tämä kyseinen suomalainen elokuva julkaisu Paholaisjengi CBS Fox Video Showtime julkaisuna. Tämä on leikattu 8 minuuttia 22 sekuntia. Ja aikaisemmin Enemy Territoria ei ollut kauhean helposti saatavilla, mutta nyt tuli tää Arrow-videon tämmönen slippari-coveri-versio, missä on sitten Blu-raylla tää kyseinen elokuva ja on muuten hyvännäköistä kuvaa, ei siinä mitään. Ja lisäksi täällä on sitten tämmönen pikkunen juliste, näytetään se tähän yhteyteen vielä. Ai että kuinka tämmönen 80 oikein videoväkivalta elokuvakansi tässä on. No okei, tää uusi ei ole niin hieno, mutta tää on sikasiisti, sikastyle tää. Sitten täällä on tosiaan se Ernest Dickersonin haastattelu ja sitten oli sen vakuutusmiesnäyttelijä, jonka nimeä nyt en muista. Se on varmaan toi Gary Frank, niin sen haastattelu oli siinä. Ja sitten lisäksi täällä on tämmönen bukletti, missä on 2 esseitä. Ja muuten luin nämä, tää oli helppo lukuhetki ennen nukkumaan menoa. Tää on vaan 23 sivua tää vihkonen. Eli pari esseitä tämän elokuvan vastaanotosta ja sitten tästä tekemisestä. Ei mitään erikoista tullut siinä esiin, mutta kuitenkin, että semmonen löytyy. Lisäksi tässä oli audiokommentary, missä on toi Peter Manoogian, eli elokuvaohjaaja. Sitä en nyt kyllä kuunnellut tähän syssyyn sitten, joten en sitä osaa kommentoida sitten sen enempää. Hei muuten, täällä oli näköjään tää Reversible Sleeve sitten. Mä pistän tän paljon mieleen. En mä tiedä. Tää on 2 erilaista vanhaa kantta. Mun mielestä tää suomalainen, tää videokansi on ehkä näistä kaikista paras, mutta mä pistän tän kuitenkin toi uusi kansi ei ole kyllä mun mielestä niin kauhean hyvä. Niin pistetään vanha videokansi tähän ylöspäin sitten. Nyt on Enemy Territoria, koska tässähän on sliparina sitten on tämä uudenlainen. Nyt on täydellistä. Niin kuin olin sanomassa, niin 8 minuuttia 22 sekuntia leikattu. Oli hankala nähdä aikaisemmin, mutta nyt sitten tuli tää Blu-ray. En tosiaan viittynyt katsoa tätä, mikä muuten taisi olla sieltä lahjoituskatsojalta sitten toi oliko se Veli-Pekka. Lahjoitti avokätisesti, koska tää on aika harvinainen tämä kyseinen Showtimen kasetti, että tää on tullut about samoihin aikoihin, kun toi Fly on julkaistu. Eli siinä oli Flyn traileri sitten oli tossa sitä ennen. Mä pistin heti preorderiin tämän Blu-ray, että vihdoinkin pääsen katsomaan. Ja pääsin samalla, kun katsoin sitä, niin vertasin tätä VHS ja kirjoitin ne kaikki tonne Videospaceen sivulle, sitä yksityiskohdat, mitä on tästä leikattu. Ennen kuin mennään niihin leikkaushommiin, niin se vielä pitää mainita ennen kuin unohdan, niin se, että tämän elokuvan tuottajana Charles Bandin lisäksi toimi semmoiset henkilöt kuin Cynthia de Paula ja sitten Tim Kincaid. Eli niille, jotka ei tiedä kuka on Tim Kincaid, niin se on ohjannut ihan sikana näitä New York Underground Trash-elokuvia, jossa tässä mulla on tää Breeders, mikä on ihan loistava sinänsä filmi kyllä. Niin mä en tiedä, mikä se yhteys näillä on. Mä en tiedä, onko ne aikaisemmin tehnyt tai sen jälkeen tehnyt yhteistyötä sitten. Mielenkiintoinen yksityiskohta, että kai ne on tarvinnut sitten Cynthia de Paula ja sitten ton Tim Kincaidin apua siitä, että ne on päässyt tämmöiseen New York Sleaze-kohteeseen kuvaamaan. Mene ja tiedä. Ehkä se olisi tässä kommenttiraidalla sitten lisätietoa siitä, mutta en tiedä nyt tällä hetkellä. Mutta nyt sitten siihen, mitä te odotitte, eli mitä puuttuu Paholaisjengi VHS:stä. Ja tää tulee sisältämään spoilereita sitten, joten olkaa varoitettu siitä. Mutta nyt sitten ensimmäinen leikkaus sitten heti alussa, kun tää vakuutusasiamies menee tänne vuokrataloon. Niin mä katsoin sitä, hetkinen, what the fuck? Siis mitä vittua, tässä oli leikattu. Minuutti 25 sekuntia puuttuu siitä, kun tämä Deacon-niminen pikkujätkä vittuilee tälle Barrylle. Se pyörittää puukkoa, I'm gonna catch you, motherfucker. Se on siinä ihan rappukäytävän siinä alussa. Heti, en mä tiedä, 10 minuuttia leffan alusta. Siinä ei tapahdu mitään väkivaltaista, ei mitään. Siinä on ainoa vaan on se moraalinen dilemma siinä, että pikkujätkä uhkaa tappaa vakuutusasiamiehen. Että
tästä ensimmäisestä leikkauksesta voi päätellä, että ei vitsi, nyt on kyllä mummot asialla. Tämän elokuvan on mummut leikannut kyllä. Sitten seuraava leikkaus on hieman ymmärrettävämpi. Se tapahtuu siinä, kun tämä Tony Todd, The Count, on saapunut hissillä sinne yläkertaan ja sanoo, että we want this fucking ghost. Ja sitten siellä on semmoinen musta vartijaäijä, sitten you can't have it. Osoittaa aseella sitten, että Tony Todd, fuck you. Jotain se pikkujätkä yrittää hyökätä, lyödä puukolla ja se vartija ampuu sitä suoraan naamaan. Se kaatuu niin kuin verisesti, sillä on silmään ammuttu ja sitten Tony Todd puukottaa sitä vartijaa niin kuin suoraan mahaan, niin se on tökerösti leikattu tässä ja se on ymmärrettävä leikkaus. Okei, tässä on tämmöinen kohtalaisen väkivaltainen kohtaus. Look, I'm sorry, but this is crazy. Mutta se on sillä että pum, ei, näkyy vaan pyssy laukee, ei mitään mihin se osuu ja sitten niin kun, yhtäkkiä sillä on puukko mahassa sillä vanhalla äijällä, että se hienosti leikattu. Niin kun, siis se eka leikkaus on vaikea huomata ehkä tossa, mutta niin kun, kyllä toi toinen niin kun siitä mitään epäilystä, että jaha, tää on näitä Showtime-kasetteja sitten. Kolmas leikkaus on sitten, kun nämä jengiläiset jahtaa niitä siellä käytävillä ja ne menee sitten rappukäytävään piiloon ja sitten käsi tulee, sieltä alkaa kuristaa sitä Ray Parker Jr. ja sitten se tulee sisään se äijä, vittu mä tapan teet. Sitten tulee puukko selkään, se Barry lyö sitä puukolla selkään ja se kaatuu maahan. Se on leikattu siinä, se näkyy, että ne sieltä maasta se Ray Parker Jr. Niin kierii sen niin kuin alta pois sen ruumiin ja sitten se on pitkä pätkä. Sen jälkeen tulee sitä, että varmaan minuutti ja 6 sekuntia. Sen jälkeen, että hei, nyt rauhoitu Barry, että niinku, ei mitään, sä teit hyvin. Sitten se Ray Parker Jr. ottaa sen veitteen sen äijän selästä irti ja pyyhkii sen takkiin sen veren siitä ja antaa sen puukon takaisin Barrylle sitten ja näytetään vielä se ruumis on siitä. Niin kaikki tää on leikattu pois tuosta suomalaisesta kasetista, että hieno homma. Sitten on siinä kun semmoinen nuori muija, mikä on sen mummelin tytär, tai tyttären tytär, niin ne menee kysyyn siltä apua. Ja sitten se sanoo, että joo, sun pitää mennä takaisin sen mummelin kämppään jotain tekemään, en muista mitä se nyt oli. Ja sitten näytetään, kun tämä nuori muija Tony kävelee siellä käytävillä ja se katsoo sitä ikkunasta, niin siellä nämä jengiläiset kovistelee talon asukkaita ja ne vetää sitä yhtä äijää turpaan. Se on leikattu siitä 28 sekuntia pois kokonaan. Sitten on tämä Parker, tämä sotaveteraani, jota esittää Jean-Michael Vincent, niin se tulee sitten selkkaus yllättäen tämän jengin kanssa ja käytävällä tämä Parker alkaa ampua rynnäkkökiväärillä. Tämä on siinä mielessä kummallinen leikkaus, että 13 sekuntia mä mittasin, että tätä oli leikattu, vaikka siis kehenkään ei edes osu mitään, pelkästään niin kuin ammuskelua. Että se ampuu sarja näin, ja sitten ne äijät on siellä niinku kulman takana. Jostain syystä sitä on leikattu sitten, että kai nämä on Showtimein mummeli leikkaamassa on ajatellut, että ei saakeli, ei voi näyttää tämmöisiä niinku, kohtauksia, missä niinku kukaan ampuu kohti rynnäkkökiväärällä, koska kyllähän se niin on, että jos sä saat rynnäkkökiväärin, niin sä oot varmaan niinku nähnyt tämän elokuvan, sä hommaat rynnäkkökiväärin, että sä voit ampua ihmisiä kohti. Joo. Sitten tulee semmoinen kohtaus siinä vähän myöhemmin samassa kohtauksella, tällä Parkerilla on siinä rullatuoliin viritetty semmoinen nappi, että kun sitä painaa, lentää semmoinen seiväs siinä, niin totta kai se on leikattu kokonaan pois siinä, kun siis seiväs lähtee, näkyy, että seiväs lähtee, mutta ei näy mihin se osuu. No kyllä se osuu yhtä jengiläistä suoraan rintaan, täällä kaatuu verisesti, se oli leikattu sitten 4 sekuntia. Sitten tuleekin iso leikkaus siinä. Se on hissiä, ne hakkeroi se hissioven auki, että ne pääsee hissikuiluun. Niin sitten semmoinen gangbangeri tulee paikalle. Tämä pikkujätkä lyö sitten pesäpallomailalla mahaa. Ja sitten tämä, oliko se Ray Parker Jr., se ampuu sitä näin. Ja sitten se jengiläinen menee tällä ja huojuu siitä heidän ohi ja tipahtaa suoraan sinne hissikuiluun. Niin koko miestä ei näy tässä elokuvassa. Ja tähän palataan vielä myöhemmin sitten kyllä.
Here we go. Straight to hell. Nice stroke, kid. Thanks. Okay, let's move out. Shot's gonna bring up for sure. Sitten taas oli käsittämätön leikkaus seuraavaksi. Se on joku joukko näitä äijä, gangbangereita, niin menee yhden sinkkumutsin kämppään ja ne etsii sitä, että niinku, hei, missä sun poikas on tällainen. Ja sitten se, vittu, se lyö niinku sorkkaraudalla fishbowliin, se on tein akvaarion paskaksi ja sitten menee se pojan huoneeseen ja poika onkin hävinnyt, koska se karkas sieltä auttaa tätä porukkaa sitten, joka pakenee. Niin jostain syystä koko tämä kohtaus on leikattu. Tässä ei ole mitään väkivaltaista. Ja niin kuin se töksähtää tosi tökerösti. Sillä niin kuin, jos mä olisin nähnyt tämän leikatun version, mä olisin kuvitellut, että oi vitsi, tässä oli varmaan joku raiskauskohtaus tai jotain. Mutta siinä absoluuttisesti ei mitään muuta kuin rikotaan se akvaario siitä ja sitten mennään katsomaan, jaa vittu, nyt se, että poika on kadonnut, niin nyt sä saat kärsiä tällä. Niin kuin, that's it. Niin 25 sekuntia puuttuu siitä kohtausta. Sitten kohtaus jatkuu siitä, kun ne menee hissikuiluun, menee sitä portaita alas sitten ja niin siinä näytetään, kun se ruumis, mikä tipahti, tai se gangbangeri, mikä tipahti hissikuiluun, niin se ruumis on siinä, makaa maassa ja rotta syö sitä, niin no ei sitä näy, koska koko äijä ei näy tässä elokuvassa ollenkaan. Se oli leikattu sitten, niin siitä oli puuttunut sitten 20 sekuntia sitten ja jälleen kerran seuraavaksi on leikattu se, kun pikkupoika menee sitä ohi ja katsoo sitä ruumista. Se on verinen naama, niin 3 sekuntia ei näytetä kokonaan niin kuin ollenkaan sitä ruumista sitten. Joo. Sitten, joo, tää oli hyvä. Mä tykkäsin tosi paljon. Tässä kohtauksessa tämä elokuva menee oikeastaan vähän niin kuin kauhuelokuvan maailmaan siinä. Siis se äijä, jota ammuttiin ja tipahti hissikuiluun, niin sit se avaa silmänsä sen jälkeen, kun on mennyt sitä ohi. Ja se huojuu niiden perässä, siis tää on merkittävin leikkaus tässä kasetilla varmaankin. Se huojuu niiden perässä niin kuin ihan henkitoreissaan ja sitten ottaa sen muijan kiinni, heittää sen päin jotain sellaista verstas niin kuin jakkaraa tällä ja ottaa akkuporakoneen ja yrittää tappaa sitä. Ja sen jälkeen se tulee se Barry ja hakkaa sen maahan ja sit ampuu sitä ei kun lyö pesäpallomailalla monta kertaa, sillä ihan paskaksi se näin. 1,5 minuuttia melkein on leikattu tätä kohtausta sitten. Niin kuin sanoin, tätä koko äijää ei näy elokuvassa ollenkaan. Että se hieno juttu, että jos se on ollut sillain niin kuin tosi ylpeä, että jes, mä oon ollut elokuvassa näin, ja sitten se tulee Suomeen matkalle. Oi, meikäläisen leffa on täällä Suomessakin, että katsotaanpas nyt tää paholaisjengi Enemy Territory, ja sitten ne on hotellihuoneeseen vuokrannut sen ja alkanut katsoa. Missä mun kohtaus? Missä mun kohtaus? Mua ei näy koko vitun filmissä. Voi vittu, mä menen satana elokuvatarkastamolle tai Showtime, vittu mä menen tappoon sootana. Se on niin sanonut varmasti kyllä. Sitten joo, edelleen sama, koko äijä ei näy ollenkaan elokuvassa, koska sitten Tony Todd, The Count, saapuu hissillä alas ja näkee sieltä psycho, tällainen näkee sen kaverin ruumiin, niin no eipä näy tässä versiossa ollenkaan, koska se oli verinen ruumis, se on leikattu kokonaan pois siitä. Sitten loppuhuipennus. 90 sekuntia, minuuttia 30 sekuntia puuttuu loppuhuipennuksesta. Nyt spoilaa tietysti tämän, mutta niin kuin siinä se count on sellainen, okay, you stupid motherfucker, I'm gonna fucking kill you, sanoo Ray Parker Jr. tällä. Ja sitten liikaa höpöttää, koska Ray Parker Jr. ottaakin aseen, ampuu sitä tällä, ja sitten se Barry vetää sitä keinulla naamaan. Ja se kaatuu. Okei, nämä kaikki kohtaukset näkyy tässä VHS:llä tosi lyhennetty. Se ampuu tällä, se on tällä ja sitten tosi nopeasti se keinu tulee naamaan, vaikka tuossa oikeasti leikkaamatta se niin kuin tällainen ja yrittää vielä ampua, se vetää sen keinon naama. Ja sitten näkyy tosi nopeasti tässä, kun se kaatuu maahan ja sitten ne niin kuin juokseekin jo sieltä pois. Pray, motherfucker. Pray, goddammit, because you're gonna die, bro. Mutta se, mitä leikkaamattomassa versiossa näkyy, on se, että tämä Tony Todd on siinä niin ensinnäkin se on leikattu, että se on siinä I am immortal, sylkee verta tällä, I gotta fucking kill you, ja sitten se vetää keinulla naama. Sitä ei ole ollenkaan.
sitä niin kuin immortal-juttua. Ja sitten ei näy sitä, kun se makaa verisenä maassa. Ja sitten nämä muut gangbangerit tulee, yrittää ampua niitä sankareita. Ja sitten tämä mummeli tulee rynnäkkökivärin kanssa. Se ampuu sitä ikkunasta. Ja tämä on kummallinen leikkaus taas, että siis tässä ei näytä ketään osuisi. Ei ketään. Että mä en ymmärrä, miksi tämä Showtimein leikkaaja, mä oletan, että nämä on levittäjän leikkaukset. Miksi on katsonut tarpeelliseksi leikata kaikki, missä jotain ammutaan sarjalla kohti? Siis se on justiin se, että voi vittu, mä vuokraan leffa, vittu mun on pakko saada, mä näin vittu hyvän leffa, mun on pakko mennä hommaan rynnäkkökivääri jostain ja mä alan ammuskelemaan summan mutikassa ihmisiä kohta. Niinkö se on vittu se logiikka toimi? Siis jos sä hommaat Suomessa rynnäkkökivääri, niin okei, tää on varmaan sun motiivi jotain muuta kuin se, että sä oot nähnyt vittu elokuvan. Siinä oli kaikki leikkaukset tästä kasetista. Tää on 8 minuuttia 22 sekuntia, todellinen torso, todellinen mummujen leikkaama. Joo, hei, tilaa kanava, jos haluat tehdä palveluksia ja paina tykkää tälle videolle. Mä teen aina silloin tällöin näitä tämmösiä videotarkastama-hommia sitten, että jos siellä on tykkäyksiä ja tätä paljon katsellaan, niin se kertoo mulle, että tämmöisille videoille on lisääkin kysyntää sitten kyllä. Tosiaan muista ne linkit tästä alhaalta tuosta videolta, että me tsekkaan yksityiskohtia, jos se sinua kiinnostaa. Ja kiitos nyt, että katselit ja palataan seuraavassa videotarkastamassa sitten asiaan. Se on heido tältä osaa sitten, moi!